Terve kaikki katsojat. Nyt meillä on viiretila, jos pesi paistella. Näitä ihme. Noi. Sips ne. Lens. Noi. Lindemannin juoman ilalle. Mun ei täällä miss ole. Tämän päin. Avattaa kun mulla tää puhelinkamera. Se on niin unnolla ne patkaus. Panna yksi. Ne on niin lännesi. Ihme. Kohta. Anna vielä toinen. Nää on ihan normaalia sipsejä. Joo, ok. Joo, ok. Mitä arvosana? Pynät syö. Eli 4/5. Niin. Joo, 4/5 on noille. Noi on ihan sama makuus, mitä... Mä en nyt muista, mitä sipsen ne on. Mut... Tää viiretila ja spessu oli tässä. Siinä, no niin, näytä kuva. Nollanen. Nogmanilla löytyy. Mut nyt jätkää, niin laitkaa kommentteja. Moi!